Miikan kotistudiota, terve! Pienen tauon jälkeen on taas studiolätinöiden aika. Jep jep. Tällä kertaa videon aiheena on Miikan Suomen mestaruusmaastot. Niitä on yhteensä 24 kappaletta, eli 24 starttia vuodesta 1996 alkaen. Onko siisti paita? Tää tätä Riikasta. Siitä. Se on pari viikkoa sitten juoksin puolimaratonin, niin tilasin sitten tätä juoksun jälkeen paidan ja sain sen postissa, niin ajattelin, että taitan nyt sitten paidan päälle. Se on paikallisen taiteilijan maalamaa, tai siis mistä maalauksista niin tämä alaosa on otettu. Niin. En muista nimeä, mutta tuolla se lukee latvialainen taiden maalari. Tässä maastourakointi alkoi oikeastaan melko pian sen jälkeen, kun aloin juoksemaan, eli 95 tultiin Afrikasta Suomeen, menin lukioon, muutettiin Parkano asumaan, liityin Parkano urheilijoihin. Sitten seuraavana keväänä Keuruulla, eli 96, niin osallistuin sitten miehet 19 sarjan 6 kilometrille. Oli melkein viimeinen, 75. Voit kärkeen 4 minuuttia 31 sekuntia. En ole ihan selvittänyt, montako tuli maaliin, mutta siellä loppupäässä tosiaan olin kuvia. Katsotaan, löydänkö jossain vaiheessa sen tälle videolle jollekin toiselle. Siihen aikaan ei vielä ollut digikameroitakaan tosiaan keksitty, vaan pokkarikameroilla mentiin. Samoin kuin seuraavana vuonna 1997 Mikkelissä lehtileikkeitä löysin siitäkin juoksusta. Katon kohta tähän näin, mutta olin 62. sitten seuraavana vuonna. 75. oli edellisenä vuonna ja 3.22 kärkeen. Niin Mikkelin SM-maastosta kuin edellisvuoden 96 Keuron SM-maastostakin löytyy videoita. Olen niitä tuonne YouTubeen laitellut. Tässä voi muutamia linkkejä laitella, mutta tosiaan löytyy hyvin kattavasti maastoja myös omalta kanavalta. Joku valokuva. Muisto, Samuli Vasala voittaa 4 kilometriä. Tuolla itse meikäläinen on tuossa takana. Mä olin kameran kanssa siinä kuvaamassa. Olin silloin tosiaan 19 sarjassa. Siinä oli Parkanosta. Edustin Parkanoa vuoteen 2006 saakka. Niin oli Ari Valli, Mika Tapia ja Risto Mäkinen. Tässä Wilson Kirvastakin juttu. En tiedä, ei ollut SM-maastossa silloin, mutta joku kuva kuitenkin siitä. Sitten 98 olin armeijassa, oli polvivaivaa, en mennyt sinne Lahteen juoksemaan, olisin päässyt, mutta se polvi sitten juoksi. Eli sitten tuli yksi välivuosi, 99 Maarianhamina, se oli syksyllä, sen muistan, siirtyi vähän joksikin aikaa, oliko se sitten kertaluotoinen vai kuinka, mutta 22 sarjassa taas 6 kilometrillä, siellä 23 ja sitten seuraavana vuonna Kemissä 2000, 22 sarjassa, niin 27. Ei tiedä kuvia, digikuvia kummastakaan hirveästi olla. Maarianhaminasta löytyi tämmöinen juttu. Tämä Pasi Mattila voitti ja sitten Johanna Riski, oli Nykynen Lehtinen, voitti. Ja näitä aikuisten sarjoja. Mä olin tosiaan sitten siinä 22. 27. Ei, Maarianhaminassa 23. Ihan ok juoksu oli omien muistikuvien mukaan. Täällä on Matti Hautalan lopussa ja Anne-Mari Sandeli. Niin oli sitten naisten sarjan kärki. Tässä oli lehtileikkeitä tosiaan näistä Maarianhaminan maastoista. Niitä on aika kattavasti tullut otettu ne lehtileikkeet tosiaan talteen. Joo, Janni Holmeni voitti 2-2. Mä olin tosiaan 23.19.56 aika, kun voittajan oli 18.08, eli semmoisen parisen minuuttia. Sitten oli tosiaan Kemi, en tiedä löytyykö Kemistä jotakin omaa lehtileikettä. Se tuolla löytyi, Anne-Mari Sandeli voitti. Utriaisen Jussi taisi ottaa yllätysvoito pitkällä matkalla. Videoitakin löytyy YouTubesta siitä juoksusta.
Mä olin 22. 13.16. Mä siirryin sitten 4 kilometriä, kun en enää 2.2 mahtunut. Mutta se oli sitten 6 kilometriä. Täällä on Miika takalla. Skemi. Täällä olisi vähän selvitellä. Tämän mukaan mä olin Kemissä 2000, niin 2.2 vielä 27. 51 kärkeä. Kyllä se niin kuin näin täytyy olla, joo. Kemissäkin oli parkanuurisesta porukka. Muistettiin siinä, taas majoitettiin siinä, mikä hotelli, palomestari, joku tämmönen, siinä Kemin keskustassa. Sitten Kemin jälkeen 2001, tosiaan silloin siirryttiin sitten 4 kilometrille Ehkalahti, niin olin siellä 22.109 kärkeen. Se oli jo omasta mielestä tosi hyvä onnistuminen. Ja silloinkaan ei vielä ollut digikameroita, että lehtileikkeitä pitäisi löytyä. Parmaharju, Vehkalahti, oliko se sitten justiinsa tämä. Se oli Lieto sitten, se oli jo 2003. Siinä välissä oli Lapua 2002. 59. muistikuva, ettei hirveän hyvin kulkenut. Mutta Vehkalahti 2001, 22. sitten Liedossa 25. Se oli semmoinen mutavelli kilpailu, sen tosiaan muistan. Täällä näkyy jotakin karttaa. 25. oli jo Parkanon yleisötakuntapaikallinen lehti kirjoitti juttu. Jari Matilari voitti sen ja Keski-Savon Jukan voitti loppukirjassa. Se YouTube-video kyllä löytyy siitä, niin tosiaan 4 kilometrin matkalla. Sen jälkeen oli sitten Porvoo 2004, niin siitä alkaa rupeaa jo itse se löytyy noita digikuviakin Porvoon kisoista. Tuossa ainakin yksi on toi, kun kävellään tuonne kierretään se reitti ympäri kävellen. Siinä Antero Liukkonen, sitten Puttosen Anssin isä, edesmennyt Juhani Puttonen ja Niemisen Jaakko näkyy ja Markku Kalliokoski tuossa taustalla. Mutta kävellen kiirrettiin se reitti edellispäivänä. Sitten on tämä ryhmäposeerauskuva, mutta tämäkin on Porvoota. Juha Puttonen mun vieressä, Anssi Puttonen, Terho Jussinen ja Markku Kalliokoski ja Jaakko Nieminen. Muutamia nimiä saattaa olla tuttuja. Tosiaan se oli älyttömän hyvä kisa 4 kilometriä. Mä olin nimittäin 12 silloin, jäi 40 sekuntia vaan voittajalle. Se oli se Jukka Keskisalo, sitä taisi se kantapää jotenkin murtuutta jotakin sinä vuonna. Ja jo kausi sitten siltä osin, mutta Jukka voitti ja mä olin tosiaan 12. Tuossa Pirkola Juhokin näkyy tuossa yhdessä kuvassa ja nyt on tämmöinen, missä näkyy tämä Francis Kirva. Edellä on Juha Pirkola ja sitten Karsten Slange, joku semmoinen saksalainen. Itse veti tosi kovaa sitten muutamaa vuotta myöhemmin, joku 3-3-4, en muista, mutta se oli tosiaan 2004 vuonna, niin se oli kova aika siihen aikaan. Seuraava vuosi oli sitten Varkaus. Siinä kanssa 4 kilometriä meni vielä pikkasen paremmin, mä olin 9. Leskisantin kanssakin väännettiin siinä juoksun aikana. Videota kyllä löytyy siitä, Antero Vertaranta tai Pubi Valleen, jos taisi se loostaa. Ihan omakin nimi mainittiin useampaan kertaan. Rohkea aloitus ja pystyi melko hyvin pitämään asemat. Janne Vilve tuli kirillä ohi. Sekin näkyy tässä videon loppuisessa. Mutta siellä oli 9.27 sekuntia voittajalle. Niin Simo Vannas muuten voitti Talasjoen siinä juoksussa, eli tämä oli Varkaus ja 2005. Olisikohan täällä Varkaudessa, kun mulla tosiaan niin pöllittiin Parkano urheilta se verkkatakki ja ne piikkarit, mitkä oli silloin jalassa, niin jäi vaan mieleen Varkauden kisoista. 2005 vuonnahan oli Helsingissä yleisurheilun MM-kilpailut, olin siellä toimitsijana. Sinä vuonna sitten syksyllä rupesi akillesjänne vaivaamaan. Se leikattiin loppuvuodesta. Keväällä Saarijärvellä oli sitten S-maastojuoksukilpailut.
siinä tuli, no silloin siirryin sitten pitkälle matkalle, eikä lyhyttä sitten enää juossutkaan sen jälkeen. Niin tuli keskeytys. Muistin, että se akillesjänne vähän kiristeli ja tosiaan se oli tämmöistä kohtuu pehmettä purua Kusiasmäen maastossa. Utriainen oli yllättäen Jukan lyhyellä matkalla, muistan, mutta kyllä Jukka sitten hoiteli. Jussi varmaan kyllä voitti sen pitkän matkan. Tuliko ne tuplamestaruuksia? Olisiko sitten Porvoossa tullut, mutta Saarijärven did not finish itselle. Ja se oli viimeinen vuosi, kun Parkanoa edusti ja sitten seuraavana vuonna. Eli 2007 Imatralla, niin oli Jyväskylässä ne Kalevan kisat, niin sen jälkeisenä vuonna sitten vaihdoin JKU:hun Imatralla. Miten se nyt sitten menikään siellä, oli 15. Ihan ok, hyvin meni, 1.45 kärkeen. Oliko Imatrasta kuvaa, oli. Tässä näkyy yhdessä kuvassa, siinä on Puttosen Anssin ja Puttosen Juhan äidit ja sitten toi Juhan isä tuossa kuvassa. Jarno Maailmasen ottama valokuva raastosta. Ja sitten tässä kävellään tätä reittiä ympäri, kun toi Kalle Ruohola, minä, Antero Vanninen ja sitten tää mä en sitä Anteron yhden naisjuoksen valmennettavan nimeä käynyt tällä hetkellä, mutta kävellään reittiä ympäri ennen kisaa. Muistan, että joku vatsatauti mulla tuli kyllä sitä ennen, niin ei kyllä kulkenut sitten tuolla Imatralla. Seuraavana vuonna Vammalassa. Kaikista paras sijoitus, 4. pitkällä matkalla. Ja mitali oli kohtuu lähellä, mutta ei nyt silleen niin lähellä, että olisi jossiteltavaa liikaa tullut. Siinä Francis Kirva, oliko 2. Jussi 1. Obed Kipkuru oli siinä 2. tai 3. Siinä oli se kolmikko, minä sitten 4. Juho Pirkola oli sitten mun jälkeen. Sitten 5. joo, että siinä David Kanjarki tuossa kärjen tuntumassa liikuskeli. Pääsi myös teksti-TV:seen, sehän kova suoritus. Oli Jarkko, Jukka Kero, Jaakko Kero ja Jarkko Hamberg sitten seuraavat sijat. Eli se oli Vammala, nykyinen Sastamala ja vuosi oli se 2009 jäi väliin Savonlinnassa, oli kantapää murtuneena. Oltiin siellä Anteron kanssa katsomassa, tässä yksi kuvakin on Savonlinnan taustalla. Oli tietysti Anteron muita valmennettavia siellä juoksemassa. 2010 Lahti, sija 9. pitkällä matkalla. Oli varmaan vähän jotenkin huono kuullut, kun 2.33 voittaa, 9. sija. Ihan ok, siitä ei oikein kuvia. Sitten Nivala 2011, 7. oliko tää se, kun Opet Kipkuruille jäi vaan pikkasen joo, minuutti 26 kärkeä. Mutta sen 7. olin tuolla Nivalassa ja 2011 oli vuosi. Pudasjärvi 2012, 6. Siitä muutama kuva, muistan, että kylmä oli. Siinä oli jotakin hiihtolatureittiä tai mäkihyppyri ainakin siinä taustalla näkyy. Starttikuvaa täältä näkyy. Sitten palkintona voitettiin joukkuemestari Anne Sendi ja Jaakon kanssa. Sitten tässä on vähän hiekkapohjasta se maasto, niin tämmöinen poseerauskuva. Anteron tyttärinpoika Valtteri Konttinenkin tuossa lippua pitelee. Nuori poika, nykyään on ihan aikuinen mies jo. Ja silloin 2012 Pudasjärven jälkeen viikko siitä se meni 10 alle puolen tunnin, että se oli se hyvä tai pöljä päivä sitten viikkomaastojen jälkeen. 2013 Vantaa, olisikohan niistä kanssa on jo Mannisen Henri ja Jaakon kanssa oltiin taas joukkueen mitaleilla. Näköjään 2. Muistan, että Utriasta yritin voittaa, en voittanut. Jussi oli edellisvuonna lopettanut. Jussi oli 4. Mä olin 5. Olisiko tää Luiskorin voittanut? Olisiko ollut Henri sitten 2. vai 3. Sitten tässä oli varmaan tää toinen kenialainen, tää Pili Rotis varmaan sitten oli siinä kanssa sitten edellä. Sitten
Vantaan jälki oli 2014 Lempäälässä. Mulla oli se Kenian Etiopian leirin jälkeen tosiaan se nivunen kipeä. Siinä oli se pieni murtuma siinä häpyluun kohdalla. Niin, jäi juoksematta. En ollut Lempäälässä paikan päällä edes. 2015 Ilmatralla oli vatsatauti esti tosiaan juoksemisen. Oltiin siellä paikan päällä, mutta 2015 jäi väliin. Vöyri 2016 siellä 10. Silloin oli sitä SI-nivelen ongelmaa. Vöyri 2016 10. 254 kärkeen. Tarvittiin joukkoon, mitä oli kuitenkin ottaa sinne Kärkkäisen Matti ja Konsta Wilkman. Ja 2017 Viirumäki ei kulkenut 27. 436 kärkeen. En muista, ei vaan ollut mies kunnossa sitten siinä keväällä. Sitten 2018 Ukko oli kunnossa Perniössä, neljäs sija taas. Ja 020 Jarkko Järvenpäälle voittajalle ja sitten Niemisen Jaakolle ja Antti-Pekka Niinistölle jäädenä. Hyviä kuvia, Jaakon serkku vai setä vai joku eno, joku kuvaili näitä tästä niin reitin varrella. Sitten on tämä poserauskuva. Siinä oli muitakin JK-laisia toista joukkuetta muodostamassa. Kalle Koski Markku Vasen, sitten Jonathan Kilpelä, minä. Sitten on toi, nyt hävisi nimi, sitten on toi Roope Koskinen ja Niemisen Jaakko tässä, kuvissa poseeraamassa. Ja sitten hypätäänpäs tuonne Janakkalaan. Sitten tuli tämä polvivaiva 2018 Jyväskylän Kalevan kisojen jälkeen, ja itse asiassa uuden vuoden juoksussa tuli se patellako se on vai joku tämmöinen jänne polven paikka, niin kipeytyi. Tämmöistä polvitukea pidi sitten seuraavana keväänä. Ja uskottiin siihen aikaan, että se kyllä paranee. Vaan kun aikaa odottaa, että jänteet paranee hitaasti. Niin ei parantunutkaan sitten polvituen kanssa juostuna ja sija 23, 544 kärkeä. Jokisen Jännen kanssa siinä väännettiin. Bronssia näistä kuitenkin joukkueen mitalina Niemisen Jaakko ja Jonathan Kilpelän kanssa. Että kannattaisi juosta kuitenkin tosiaan polvituen kanssa. 2020, missä se onkaan, siirryttiinkö sitten 10 kilometriä, että sehän muuttui se systeemi, että 12 lyheni 10 ja nelonen jatkuu ja sitten miesten ja naisten tämmöinen, niin kaksi miestä kaksi naista muodostaa se joukkuekilpailu sitten tässä kympin matkalla, niin Kurikka oli koronavuosi syksyllä 24. Olin tyytyväinen, kun pystyi juoksemaan kuitenkin 235 kärkeen. Taisi ihan mä en Antti voittaa Kurikassa. Tykkäsin reitistä ja näin poispäin, mutta hiekkapintasta ja että kun syksyllä pääsi sitten juokse, se oli leikattu se polvi, niin sitten se sen jälkeen 2021 sitten seuraavan vuoden Joensuu, huippu hyvä, voitin Niemisen Jaakon, olin 13. Joukkueena me otettiin bronssimitaali, ketä siinä sitten olikaan joukkueessa. Niin siinä Juho Ylinen ja sitten Elina. Nyt hävisi sukunimi, mutta kuitenkin oltiin bronssilla. Ehkä viimeisiä yleisen sarjan SM-mitaleita, mitä on saanut tai tuu saamaan. Mutta tosin täällä Joensuu. Joensuu sitten, missä nyt onkaan, 22 nakkila, 19. Et siinä tuli sinä huonompi, mutta huono kulku. Olisi pitänyt vetää jo Vaporflylla, pomppukengät vedin piikkarilla. Ei oikein kulkenut nakkilassa, eikä kyllä Paloheinässäkään tänä vuonna 2023, siellä 31 oli ja en tiedä paljon kärkeen jäi, mutta ihan siellä peränpitäjänä oli. Ja tässä on niinku toistaiseksi yleisen sarjan SM-maasto, tai ei yleisen, kun ihan tosiaan nuorissakin oli siinä ja 1922 alun perin, että joo, kyllähän se jatkuu sitten SM-maastoputki. Katsotte, että siinä 7 joukkojen mitalia yhteensä saavutin JK-porukassa tosiaan niin näiden vuosien aikana.
ja 2006 alkaen tosiaan JK:ta edustanut. Lehtileikin juttuja tuossa vähän näyttelin ja valokuvia tässä pistän tulemaan. Varsinaisia mitä kenkiä on ollut jalassa, niin ehkä niistä niin sen tarkemmin ei ole tarvetta käydä. Piikkarilla useimmiten, mutta myös tämmöisillä kisatossuilla, maratontossuilla on näitä maastoja vedellyt. Tämmöisiä muisteluita tosiaan niin SM-maastoista omista. Ja pistän tähän vaikka loppuun. Olisiko tämä Alhaisen Tiinan kuvaamaa videota Joensuusta kännykkäkameralla tähän johonkin sivuun. No, muuten YouTubesta löytyy aika paljon näitä SM-maastoja, mitä on Yle-lähetyksestä VHS:lle nauhoittanut aikoinaan sitten siitä digimuotoa ja sitten siitä tänne YouTubeen. Voitte käydä siellä niitä tsekkailemassa. Oikeastaan kaikista melkein, paitsi sen näistä uusimista ei taas sitten ole sinne omalle YouTube-kanavalle laitettu. Mutta sieltä saattaa löytyä itse tai ystäviä tai tuttuja, jos niin lajin parissa on pitempään viihtynyt, niin siitä voi käydä tsekkailemassa. Vanhoja SM-maastovideoita tosiaan omalta YouTube-kanavalta. Jos tykkäsit, niin voit antaa peukun, niin muutkin saattaa löytää sitten näitä vanhoja videoita. Jos et ole tilannut kanavaa, niin voit laittaa myös kanavan tilaukseen. Jatkossakin videoita on tulossa, eli sen puoleen niin tilanne on sama niin kuin tähänkin asti. Hyvät illan jatkot. Morjesta, morjesta.